Muutoshan on ylipäätään monille ihmisille semmoinen asia, että se lähtökohtaisesti pelottaa. Mä oon jotenkin itse semmoinen tyyppi, että mua vaan niin kiehtoo se tietämätön ja sit mä pystyn itse luomaan mielikuvia siitä, mitä se voisi olla. Yleensä kun niihin itse uskoo, niin sit ne voi joskus myös tapahtua. Ne asiat, mitkä mut on tuonut tähän pisteeseen, niin semmoinen positiivinen suhtautuminen niin kuin asioihin. Siitä saa kiittää kyllä omia niin kuin vanhempia ja ylipäätään tukijoukkoja, koska ne on vaan luonut semmoisen ilmapiirin, että on helppo suhtautua positiivisesti, eikä asioita ajeta alas, vaan että jos on joku idea, niin sillä annetaan joko rakentavaa palautetta tai sitten ollaan niin kuin ihan et all in. Se on monia asioiden summa varmastikin. No, suurimmat haaveet tällä hetkellä kansainvälisellä uralla on se, että saisi julkaistua sen verran biisejä, että pystyisi tekemään niin kuin kunnon mittaisia keikkoja. Toki myös isoja festareja ympäri Eurooppaa. Nyt niin kuin lähdetään tästä. No, mä oon luottavaisin mielin niin kuin siitä, että miten maailman yleisö tulee ottaa tämän homman vastaan, koska sehän on heille ihan täysin uusi asia ja he ei tiedä musta mitään. Ja onhan se niin kiinnostava tarina myöskin taustalla, että ollaan tehty kuitenkin tässä jo jonkin aikaa niin kuin musaa muualla ja nyt sit jatketaan vähän niin kuin vaan isommassa mittakaavassa sitten. Totta kai sehän on ihan työtä siinä, missä muutkin, ja mitä enemmän sitä tekee, niin sitä enemmän on mahdollisuuksia. Mä haluan, että mahdollisimman moni olisi tukemassa tätä mun ajatusta siinä, että lähdetään yhdessä tekemään tätä. Et mä en tule yksin tuolla pärjäämään, vaan että kyllä mä tarviin kannustusjoukkoja myös kotimaasta. Kyllä mä luulen, että musta tulee kansainvälisesti tunnettu artisti. Vähän semmonen jotenkin gut feeling. Our bodies fit to every man.